Oikein hyvää sunnuntaita, Koukus jätkä täällä taas, ja tänään olisi tarkoitus päästä erittäin mielenkiintoisen videon pariin. Eli tänään olisi tarkoitus ränkätä, arvostella, vertailla parhaita alkoholipitoisia tuotteita. Meillä on miljoona erilaista tuotetta tuolla. Meillä on mietoja juomia, meillä on vahvoja tuotteita, meillä on erilaisia viinejä, erilaisia kuohuvia ja kaiken näköistä löytyy tämän videon aikana. Meillä on 6 erilaista ränkkiä ja kategoriaa. Ensimmäisenä ylhäältä löytyy, mikä on yleisesti Gaattier, niin meillä se on täydellinen. Seuraavana loistava, kolmantena hyvä. 4. on sitten ok, 5. on kehno ja 6. on paskaa. Tykkää tästä videosta. Jos me saadaan vaikka 13 000 tykkäystä, niin me tehdään tästä alkoholin maistelusta osa 2. Hei, saanko päättää millä aloitetaan? Saat päättää. Siiderillä. No jumalauta, aloitetaan siiderillä. Patrick Laine ei ole maitomies, mä en ole kaljamies, mutta mikä mä oon siiderimies. Ensimmäisenä testissä siis omena siideri. Haju. Mä en edes ehtinyt maistaa, tosi hyvää. Haju oli kyllä ihan hyvä. Ihan sama, mä tiedän miltä tää maistuu, tää on mun kovas kulutuksessa tää tavara. Oho, jätkä veti kerralla melkein. Jos nyt muut kysytään, niin siiderinä ei oo niinku pahaa. Se on vaan aina siitä on kyse siitä, että juoks mä jotain muuta mieluummin kuin sitä. Mä laitan sen loistavaa. Siideri kuuluu mun mielestä sen takia loistavaa, koska kaikki mietot ei musta ole, mikä mieto ei musta ole ihan hirveän hyvän makuista. Mä, mun mielestä drinkit maistuu tosi paljon paremmalta. Kyllä voi laittaa loistavaa. Eli Happy Joe Hartwall kiinnostaa. Tämä nyt ei sinänsä esittelyä kaipaa, tämä on keisaria. Eli Sandelsia, eli olutta, laageria. Eli ainoata hyvää olutta vai? No ei ainoata hyvää, mutta peruslaageriksi hyvä. Tää oli pahaa 3 vuotta sitten, oikein pahaa. Nyt tää on vaan pahaa. Semipahaa, eli tää ei oo sun mielestä paskava keino. Mä laittaisin sen sinne loistavaa. Mä en juo kaljaa, mulla eli me saatiin tässä semmonen... Joo. Hyvä, tosi hyvä. Kalja menee loistavaa. Seuraavana meillä on vuorossa varmasti semmonen, mitä joka ikinen ihminen, ketä käyttää alkoholituotteet, niin on maistanut. Nimittäin Hartwallin original lonkero. No. Mä tiedän todellakin, miltä lonkero maistuu, mutta mä en oo ikinä ollut mikään fani. Mä laitan tän niinku OK-kategoriaan. Mä vastaan saman. Joo. Tän vuoden, viime vuoden ja pikkusen jopa edellisvuoden trendijuoma, nimittäin Hard Seltzer. Tää on ihan uusi juttu mulle. Mä en tiedä, onks mä ikinä oikeesti maistanut tätä. Lähetään kokeilemaan. Haju on pikkusen fairi. No on muuten. Eiks oo vähän? Mä yllätyin vähän. Mä ajattelin, että olisi ollut vähän makea. Mut sehän just näis on, kun nää ei oo niin makeita, näitä voi kittaa aika paljon. Mun on nyt pakko sanoa, että tää menee kyllä mulla kategoria kehno. Vittu ei käy. On vähän niinku mitätön. Kyllä mä annan tälle arvosanaksi. Loistava. Loistava? Mut me voidaan mä voin tulla tähän, tässä vähän vastaan. Me voidaan laittaa tää hyvään. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Kaikki juo niitä kyykkyviinejä, helvetin halpoja viinejä, koska niistä pääsee humalaan. Mut sit kun päädytte siihen tilanteeseen, että haluatte vähän jotain paremman makusta viiniä, niin ihan sama mikä Riesling. Kaikki ne on ihan hyviä. Tää on chica. Mä laittaisin valkoviinin täydelliseen. Täydelliseen? Joo, mä laittaisin valkoviinin täydelliseen. Et jos mun pitäisi niinku jotain juoda, niin se on joko hyvä IPA tai hyvä valkkari. Tää sopii myös kaikki. Tää sopii ruuankaan, tää sopii seurusteluun, tää sopii yksin yhdelle lasille illallis. Niin, siis viini menee täydelliseen. Ja sen valkkariviini. Hyvä tarkennus. Kippis täydellisyydelle. Kun me ollaan muutaman vuoden päästä opittu riittävästi juomaan punaviiniä, me toteutetaan tää sama video, mut punaviini eri lajikkeista, koska näissä on iso ero. Tää on muuten hyvä. Tää on ihan jees. En aloittelis, ainoastaan lihan kanssa joisin yhden lasin. En seurustelis myöskään punaviinillä. Mä oon pahollani. Okay, mä sanoisin kehno sen takia, että mä en osaa arvostaa punaviiniä vielä. Punaviini on varmasti hyvää ruokajuomaa. Mä laitan tää hyvää. No mä annan sulle, mä otetaan toi hyvä. Koska on oloa laittaa punaviini kehnoon. On. Kun periaatteessa tää voisi olla täydellinen. Kaikki häidit tykkää roseesti, että munkin mutsi tykkää roseesti. Oikeesti. Joo. Häh? Kierrekorkki, ei se ollutko? Bum. Eli roseviini. Maistetaan roseita. Justiin. Mä olin Kledoksen keikalla Mönkkösen ja Ilona ja Ellan kanssa. Me ei ole vedetty mitään muuta kuin roseet sille. Mä laittaisin sen rosen hyvä. Joo. Eli tää on niinku, mä menen tohon samaan. Hyvään. Eli tää on ihan hyvä. Eli rose on hyvä. Täällä on meidän tuottaja lähtemässä pariin tänään, niin se ottaa vittu jokaisesta. Se saa kaikista tämmöset pienet maistiaiset tässä näin, että kun meillä on tätä juomista. Eli mitä? Seuraavaksi meillä on... Päästään siihen makujen maailmaan. Meillä on pikkupulloja. Meillä on tässä champagnepullo, kuohuviini. Champagnen ja kuohuviinin ero on se, että toinen on tehty champagnen maakunnassa, Ranskassa. Ranskassa. Champagne. Ja sit kaikki muu on kuohuviini. Oh! Tästä tulee ihan mieleen ylppäri.
tässä oikeesti, mä mielenkiinnon odotan tätä eroa. Käsittämättömän iso ero. Tässä on pehmeämpi maku. On. No sä sanois sauma, mut mä sanon, että champagne menee loistavaa, kuohuviini menee ok. Ok, joo. En osta ikinä. Ikinä, siis champagne. Älä ja on paskaa! No, saatana rahamies, viikennellä painat Pollingeria lentämään. Meillä on viskiä tässä, maksaa 5 000. Meillä on täällä siis erittäin laadukasta viskiä, ei savuviskiä, vaan ihan perinteistä viskiä. Sun pitää nyt kaataa todella vähän tota. Näin, ihan kuin leffa. Ihan kuin Jack Sparrow, Pirates of the Caribbean, näin. Meillä on rommia tänään. Kippis. James Bond. Joo, ollaan suoraan sitten, että ollaan siitä sarjasta kuin Suits. Sehän se juo se kaveri, Harvey Specter, ja siis pitusti. Näinkin kovat bisnesmiehet niin kuin minä ja Roopen, niin totta kai me nyt juodaan. Pakko, joka ilta. Puhalla. Mitä vittu? Vedit sen koko pain? Ei tää mikään shotti ollu. Äijä veti koko lasillisen. Wow! Kyllä tässä maistuu tämmönen, tiedätkö, vanha juna rautatieasema. Tyylikäs pullo ja lasit. Kyllä mä flexaisin täällä. Me laitetaan tää paska. Vedäykö? Kato tuonne kameran hymyille. Jack Daniels. Sä et konttaa täällä tulossa. Sä sammut tohon sohvalle. Sammut sä et tohon. Kävele. Sä et varsinkaan konttaa. Se on siinä. Sä sammut suoraan. Niin. Kiva värinen. Ohjelman kautta. No. Tää on ihan vitun hyvää. Sen takia mä otan sitä täydellisen. Tuo on tosi hyvää. No mitä me tehdään? Täydellinen. Hyvä. Onks tää täydellinen? Joo, siellä mennään. Joo. Täydellinen. Tätä ei tarvitse sanoa enempää. Tää on täydellinen. Ei vittu mikä känni. Hyi helppi. On ihan kauhee vittu. On ihan kauhee känni. Vittu oikeesti. Ei tästä tuu yhtään mitään. Tää on ihan kammottavaa. Ei, mä katsoin, että sä pystyit vetämään ne ilman, että sä läikytät. Vittu mä läikytin. I got it. Tää on Jägermeisteria. Mä toivon kovasti, että jos Jägermeister haluaisi meidän uudelle toimistolle lähteä sponsoroimaan meille semmoista Jägermeister-konetta ja pikkusen jäägeriä siihen kylkeen, niin mä olisin todella kiitollinen. Se olisi mahtavaa. Nimittäin meillä on uusi toimisto tulossa, joten jos Jägermeister tulee sinne sponsoriksi, se on hieno. Joo, tää on kokous vippiläisille ja mä tiedän tarkkaan molemmien vastauksen tän juomon jälkeen, mutta vedetään tää nyt vaan. Hyvä tommonen aromikas maku. Niin. Tää on täydellinen. Tää on täydellinen. Jägermeister. Täydellinen. Annetaan pisteet. Ei vittu saatana, onks meidän suola siinä? Sä otat vittu kokonaisen shotin tekilaa. Siis mitä helvettiä? Perkele, te 18-vuotiaat, te rakastatte tätä. Tää oli hienoa aikaa baarissa, mutta en mä enää tätä juo. Siihen kaadatte suolaa. Suola on tossa. Suola ja sitruun. Tekila. Tuottaja vetää samaa tahtia. Jumalauta, tuottaja. Nuolaset suolat. Sen jälkeen tekila shotti naamariin ja sitten sitruuna kylkee. Ja puratte niin perkeleesti sitä, että se kaikki maku lähtee, niin kuin näin, niin kuin näin. Maku alle ihan vitusti. Morjes. Oli ihan mahtava tekila. Mutta tää oli tosi hyvä silloin nuorempaa. Tää on tosi lähellä paska. Eli mihin tekila meni? Kehno. Joo, se on kova. Jokainen nuori tietää tänkin. Mut salmari on yksi semmosista shoteista, mihin mä oon. Kun mä oon kasvanut vanhemmaksi, niin tästä alkaa tykkää paa enemmän. Niinkö? Me piti maistella! Mä maistoin. Tää on hyvä. Venää nyt ihan oikeesti. Mun mielestä salmari on paskaa. Mä annan salmarille kehnon. Joo, okei. Mä hyväksyn kehnon. Siis tästä kyllä tulee aika... Fisusotti. Tää on mielenkiintoinen shotti. Mä en tykännyt yhtään tästä nuorella. Tää on tosi mielenkiintoinen. Energy drink. Täh? Chilled or ice cold from the freezer. Fish shot is also great on the rocks or mix... Niin just. www.fishshot.com. Tää on ihan uskomattoman hyvä. Oikeesti. Perkele, mä laitan tän melkein loistavaan. Loistavaan, mä oon samaa mieltä. Mä laitan tän melkein fisusotti loistavaan. Menee loistavaan. Mä en ikinä tilaa fisusottia. En mäkään. Mut aina kun sitä maistaa, niin se on vaan jotenkin sille mind blowing. Ei se nyt niin paha no ole. Ei, mut jaloviina on vittu killereistä killereen. Kun sä vedät yhden jallun illassa, niin sulla käy huono. Vedäks sä? Okei. Jaloviina. Mikä mielipide sulla on siitä silleen alkumaisesti? Jaloviinaa vedin 2021. Täh? Joo, no, jatkat. Meidän on vittu pakko. Noniin. Tää on jallua. Jallu on pahaa. Vittu.
Miten vittu oikeesti? Mä vittu lahon niin vitusti tällä hetkellä. Mä pystyn tähän. Älä, antakaa mulle minuutti. Mä maistoin ihan snadisti. Tää on kauheeta. Jallu on paskaa. Me laitetaan tää suoraan paskaa. Paskaa. Meillä on viimeinen. Niin laskettelujuttu on minttu kaakaa. Kyllä. Ja ihan oikeestaan minttukin. Joo. Siis minttu no minttu. Niin wow, ei, siis vittu tää on hyvää. Tää on loistavaa. Mä otan minttu hyvää. Mä sanon loistavaa. Minttu on tosi seurallinen juoma. Eli kun te ootte jossain laskettelemassa tai talvella, ja te pistätte minttupullon kiertämään. Sen takia mä perustelen tän niinku loistavaan. Mä ostan tän. Niin. Me ollaan laitettu paskaan. Viski ja Jallu. Joo. Ja ne menee molemmat ihan samaa kategoriaa. Mun mielestä ne kuuluu paskaan. Hyi helvet, hyi vitu paha. Kehnon eli melkein paskassa on tequila ja salmari. No ok, lonkero ja kuohuviini. Kuohuviini on sellainen, mitä tarjolla on aina. Ja sama juttu lonkero, sitä on aina tarjolla. Joo. Hyvässä päästiin seltseri, punkku ja rosé. Ois voinut mennä alaspäin. Sen jälkeen loistavassa on paljon hyviä. Siideri, pisse. Joo. Niin kuin mistä jengi diikkaa champagnea. Voisi ajatella, että se olisi vielä paremmassa. Että se täydellinen. Niin, mutta ei jotenkin osaa arvostaa riittävän. Ei voi sanoa vielä, että champagne. Ja sitten yllättävänä tulevana tähtenä fisu. Ja minttu on vähän fisun vastaava. Se on semmoista. Ja täydellisesti löytyy Riesling ja Baileys. Ihan ansaittuu mun mielestä. Tälleen, niin, tätä mieltä me ollaan. Tätä mieltä me ollaan. Ei tosiaan ensi torstaina Koukusvippilä sit nähdään ja sitten sunnuntaina taas normivideoita. Nähdään.